sopivan kokoinen ja sopivan näköinen sankarin viitta. Vai vieläkö sitten seuraavasta tilanteesta Sillanpää sen pelivälineen maaliin laittaisi. Nyt tulee kuitenkin Lomakin ja kiskaisee tiikerit liigaan. Lomakin kiskaisee tiikerit liigaan. Siitä keskustasta vapautuu tilaa. Ja pallo maaliin. Tiikerit nousee liigaan ensi kaudeksi. Kellot pysähtyvät aikaa 69.41 ja tiikerit juhlii 6-5 voittoa jatkoerässä. Tikkurilan urheilutalo räjähtää meteliin ja tiikerit nousee.